Buukkaus tarkoittaa asiakastapaamisten varaamista. Eli me varataan sun puolesta asiakastapaamisia, jotka on laadukkaita, kaupallisia, oikeaan kohderyhmään tehtyjä ja oikean päättäjän kanssa tehtyjä tapaamisia, jonne sun on hyvä mennä. Se on tavallaan valmiiksi katettu pöytä, missä sä pääset kertomaan sun ydinosaamisesta ja puhumaan siitä, miten sä voit auttaa sitä asiakasta. Mut tapaaminen tulee kuin manulle illallinen. No mitkä on hyviä syitä käyttää ulkopuolista buukkaria, eli asiakastapaamisten varaajaa? No oikeastaan se, että sulla ei välttämättä ole aikaa soitella potentiaalisille uusille asiakkaille, eli liideille, ja toivot pääsemässä enemmän niin kuin valmiiseen pöytään niiden liidien kanssa. Se on yksi hyvä syy. Toinen hyvä syy on se, että sulla ei välttämättä ole myyjiä siinä mielessä. Sulla voi olla tilauksen vastaanottajia, mutta sitä uutta kauppaa saadaan myymällä. Ja siihen vaaditaan asiakastapaamisia aina yleensä. Etenkin kun on kyse vähän monimutkaisemmasta B2B-palvelusta, niin buukkari on silloin erittäin hyvä tapa saada se ensitapaaminen ja päästä kontaktiin asiakkaan kanssa face to face. No onko buukkauspalvelu kallista? No ei siihen verrattuna, mitä sillä voidaan saavuttaa. Eli meidän buukkauspalvelussa ei ole mitään aloitusmaksuja. Eli se hinnoitellaan siten, että se on aina maksu tai hinta per toteutunut tapaaminen. Eli sä et maksa turhista tapaamisista. Jos tapaaminen peruuttaa, niin sitä ei laskuteta ollenkaan. No miten sitten digimarkkinointi ja buukkaus sopii yhteen? Se onkin hyvä kysymys. Ja se sopii yhteen niin, että digimarkkinoinnilla sen buukkauksen ei tarvitse olla kylmäsoittamista, vaan me voidaan soittaa esimerkiksi, kun asiakas on avannut tietyn sähköpostisarjan, klikannut tiettyjä linkkejä. Me huomataan se ja sen jälkeen voidaan soittaa perään ja tapaamisen sopiminen on paljon helpompaa sen jälkeen, kun tiedetään, että asiakas tietää jo meistä tai siis sun yrityksestä jonkin verran. No mitä riskejä voi olla buukkauspalvelun ulkoistamisella? No varmaan yleisimmät kysymykset, mitä saadaan, on seuraavanlaisia. Onko ne tapaamiset oikeasti laadukkaita vai buukataanko me tavallaan kaikkea, mikä liikkuu, että vaan saadaan se tapaaminen tehtyä? No ei buukata, eli se kohderyhmän esiin kaivaminen on tosi tärkeä juttu ja niiden ihan oikeiden päättäjien yhteystietojen kaivaminen esiin. Eli me ei haluta buukata tapaamista tiettyjen ei-päättäjien kanssa, mitä kuulee paljon tehtävän. Eli tapaamiset sovitaan vaan semmoisten päättäjien kanssa, mitkä on sun kanssa katsottu ja mitkä oikeasti pystyy päättämään niistä asioista sen yrityksen puolesta, päättämään yrityksen ostoista. Ja miten se buukkauspalvelu saadaan onnistumaan varmasti on se, että me yhdessä meidän buukkarin eli Essin kanssa tutustutaan sun yritykseen, tullaan ehkä jopa käymään teillä ja katsomaan se asia, minkä tiimoilta ollaan tapaamista varaamassa. Jos sulla on vaikkapa myymälä ja haluat tapaamisen olevan myymälässä, niin me tullaan käymään siellä myymälässä ja sen jälkeen Essi tietää ihan oikeasti kokemuksen syvällä rintaäänellä, mihin sitä tapaamista ollaan varaamassa ja kenen kanssa. Eli homma on paljon luonnollisempaa sillä tavalla.